Syöksä ihan epäsäännöllisesti ja epäterveellistä ruokaa? Onko sä päättänyt, että jouluna vedetään taas sit ihan päätyyn asti ja uutena vuotena sä skarppaat ja aloitat taas sen uuden ja terveellisen elämän? Mä tiedän tasan tarkkaan, miltä susta tuntuu, koska mäkin olin ennen ihan kuin sä. Mä treenasin täysiä, tein pitkiä päiviä, mutta mä söin epäsäännöllisesti ja mun hyvinvointi vaan laski. Sitten mä löysin kaverin, joka auttoi mua ymmärtämään, että hyvä olo tulee oikeasti kokonaisvaltaisesta elämästä ja että terveellisen syömisen ei tarvi olla vaikeaa ja tylsää. Me kalorille testattiin yli 200 reseptiä, josta meidän ravitsemusasiantuntija auttoi meidät valitsemaan 60 parasta, mitä meidän ammattikokit valmistaa just sulle. Ja me keksittiin tapa, jolla voidaan tuoda sulle kotiin hyvää ja terveellistä ruokaa, jota sun ei tarvitse itse valmistaa. Ensin mä ajattelin, että valmiit ruuat ei voisi olla herkullisia tai terveellisiä. Mutta meidän ammattikokit käyttää just niitä samoja raaka-aineita, mitä mä itsekin käyttäisin, kun mä kokkaan kotona. Sitten mä ajattelin, että mulla olisi varaa valmiisiin ruokia. Mutta kun mä laskin, niin mä tajusin, että mullahan itse asiassa ei olekaan varaa olla syömättä niitä. Kaikki ne pienet ja nopeasti vedetyt välipalat vasta kalliita onkin. Ja mikä parasta, mä voin itse päättää, kuinka monta kaloria päivässä mä haluan syödä. Mun poikaystäväkin innostui tästä. Nykyään kanariisin sijasta se syö kaloria. Ja siis tää hommahan räjähti aivan täysillä. Meitä käyttää monet yrittäjät, artistit ja urheilijat. Ja me halutaan kaikkiin muihinkin kaupunkeihin. Kokeile säkin. Tää ei sido sua yhtään mihinkään. Tilaa kalori ja ota uusi suunta sun elämälle.